Lääkinnällinen laite. Mikä se oikeastaan on? Lääkinnällinen laite on varsin tuttu näky sairaalaympäristössä, mutta aika harvoin mietitään, mistä oikeastaan on kysymys. Katsotaanpa. Käsite on laajempi kuin voisi kuvitella. Niin laastarit kuin hengityskoneet, kuulolaitteet ja rasvatuubit ovat lääkinnällisiä laitteita. Jopa ohjelmisto voidaan luokitella lääkinnälliseksi laitteeksi, jos sitä käytetään hoidollisiin tarkoituksiin tai diagnostisointiin. Valmistaja määrittelee tuotteen käyttötarkoituksen ja arvioi, onko kyseessä EU:n MD-asetuksen mukaisesti lääkinnällinen laite vai joku muu tuote. Laitteet kuuluu myös rekisteröidä. EU-komission ylläpitämä EUDAMED on julkinen rekisteri, josta saa tietoa EU:n markkinoilla olevista vaatimuksen mukaisista lääkinnällisistä laitteista. SERE- ja EUDAMED-rekisterit ovat keskenään yhteensopivia. Kun laite täyttää suomalaisen SERE-rekisterin vaatimukset, voidaan sitä käyttää kaikkialla EU:ssa. Paraskaan laite ei ole hyödyllinen ilman osaavaa käyttäjää. Sosiaali- ja terveydenhuollon henkilökunnalla on vastuu käyttää lääkinnällisiä laitteita valmistajan ohjeiden mukaisesti ja ilmoittaa vaaratilanteista valmistajalle laitteen turvallisuuden kehittämiseksi. Vaaratilanteista tulee ilmoittaa myös Fimealle, joka valvoo sekä valmistajia että jakeluketjua. Sosiaali- ja terveydenhuollon henkilökunnan ammattitaito on ratkaiseva tekijä potilasturvallisuuden varmistamisessa. Siksi kannattaa aina hankkia riittävästi tietoa laitteen käytöstä. Siitä hyötyvät kaikki.